Se, mihin AI nykyään pystyy pelkän yhden valokuvan ja lyhyen ääninäytteen avulla, on oikeasti aika pelottavaa. Tässä videossa näytän minulta ja kuulostan minulta, mutta se en ole minä, enkä ole koskaan sanonut yhtäkään näistä sanoista. Saadakseni tämän efektin aikaan minun piti tehdä vain 2 asiaa. Kloonasin ääneni Eleven Labsissa ja latasin kirjoitetun käsikirjoituksen, joka sitten luotiin minun äänelläni. Sen jälkeen yhdistin tämän äänitiedoston mihin tahansa minusta otettuun kuvaan yhdessä Avatar-työkaluista. Valitsin HeyGenin ja Photo-to-Video-vaihtoehdon. Koko prosessi kestää vain muutaman minuutin ja suurin osa ajasta on pelkkää odottelua, mutta odota, siinä ei ole vielä kaikki. Käyttämällä Googlen uusinta kuvamallia Nanobananaa samaan valokuvaan perustuen voin laittaa itseni televisio-uutisstudioon, Marsiin tai melkein mihin tahansa muuhun ympäristöön ja tilanteeseen esimerkiksi näyttämään, miten käytän jotakin tuotetta, jota mä en oikeasti ole koskaan pitänyt kädessäni, koska sitä ei edes ole olemassa todellisessa maailmassa. Ja jokaisen tällaisen kuvan, jonka mä teen tällä tavalla, voin herättää eloon juuri samalla tavalla. Vaikka se on vähän pelottavaa, se on samalla valtava mahdollisuus. Pitkät videot, mainokset, koulutusmateriaalit tai melkein millainen sisältö tahansa voidaan nyt tehdä muutamassa minuutissa, ilman kameraa, ilman studiota, ilman tiimiä ja jopa ilman tarkkaa käsitystä siitä, että mitä kaikkea tulevaisuudessa vielä tulee olemaan mahdollista. Yhden päivän aikana voit luoda täysin fiktiivisen hahmon, generoida siitä 50 erilaista versiota ja käyttää jokaista erikseen omassa promootiovideossa tuotteistasi tai palveluistasi somessa. Potentiaali on valtava, AI:n ansiosta kuka tahansa, jopa ilman minkäänlaista teknistä osaamista, voi nykyään tehdä tällaisia videoita. Tarvitset vain muutaman yksinkertaisen työkalun ja vähän tietoa siitä, äänetön miten niitä käytetään. Jos haluat oppia tämän, kutsun sinut sovellukseeni, jossa näytän tekoälyn käytännön todellisia käyttötapoja. Löydät linkin alhaalta, ja jos et juuri nyt näe sitä, mene vain profiiliini ja klikkaa linkkiä biosta. Siellä on lyhyt kysely, jonka avulla mä voin räätälöidä oppimispolun ja aiheet juuri sinun omien tarpeidesi mukaan.